Kotitalousaine koulussa on paljon muutakin kuin kotitöiden opettamista. Vuoden kotitalousopettajaksi valittu Pia Harjula pitää erittäin tärkeänä myös sosiaalisten taitojen opettamista, eli miten toimitaan yhdessä ja huomioidaan toinen ihminen. Myös raha-asioiden ymmärtäminen on osa opetusta. Täältä oppii sosiaalisia taitoja ehdottomasti. Kotitalous on ryhmätyöaine ja täällä neuvotellaan, täällä sovitaan työnjaosta, täällä jutellaan toinen toisille, katsotaan silmiin. Täällä opitaan myös kotitöitä, ihan kaikkea mitä kotona tarvitaan, siivouksesta ruoanlaittoon ja kokonaisvaltaista talouden hallintaa. Laskut pitää maksaa ennen kuin ruvetaan temuttamaan. No mun mielestä täältä saa tosi hyviä taloustaitoja, tietoja ja sitten niin kuin elämäntaitoja ja tietoja, kaikkea sellaista niin kuin mitä elämässä tarvitsee tosi paljon, varsinkin omassa kotonaan ja tällaista. Mä ajattelen, että ne on ne tärkeimmät asiat, mitä täällä niin kuin oppii. No täällä opetellaan paljon taloustaitoja, kokkaamista ja ihan kaikkea, mitä niin kuin kotitalouteen nyt ikinä liittyykään. Osaatko viedä näitä taitoja kotia? No välillä mä vien aika paljonkin, mutta sitten välillä en.